Moikka ja tervetuloa mun uuden videon pariin. Tässä videossa päästä seuraamaan mun paria päivää, tai en mä tiedä kuinka pitkä aikaa, mutta siis kuitenkin mun elämää päästä seuraamaan. Mut joo, ei mulla muuta. Menkää video pariin. Mä kävin siis just Hupsunkaan pihalla ja nyt mä lähden kävelen kohti salia. Vitsi, mua väsyttää taas. Mut joo, salia kohti. Mä oon siis nyt kävelemässä tänne salille ja mun kaverin piti tulla mukaan treenaamaan. Se ei oo vastannut viesteihin tänään. Katsotaan, että muistaaks se tai nukkuuks se pommii tai jotain. Katsotaan, saaks mä treeni kaveri. Siis just treenaamassa ja voin kyllä sanoa, että musta tuntuu, että niinku treenaaminen on ihan pelkästään päästä kiinni. Mulla on aina ollut silleen, mä valitsin, että ensi viikolla mä nostan tämän painon ja sit mä teen silleen ja sit se on kevyt, kun mä niin päätin. Mut siis nyt mä menen hierojalle osteopaattikeskuskarhuun. Mä oon ihan hirveä etuajas, joo. Mä tulin just hierojalta ja oli oikeesti aivan sairaan hyvä käynti. Todella ammattitaitoinen hieroja. Mulla oli siis aivan todella jumissa niin kuin epäkäät ja niskat. Tollasta, mut me laittiin myös semmosia neuloja, millä saatiin se auki. Nyt tuntuu oikeesti silleen, että niinku veri kiertää päässä. Noniin, mä tein lounasta, mulla on ihan sairaan hyvää leipää, sit mulla on makaronia, jauhelihaa ja ketsuppia. Mulla on tämmösiä raitteja, kun sai tommosen hirveän lavan 10 eurolla, niin nois. Se olisi kuulkaa aika kasvattaa isot lihakset, joten rupean käyttämään kreatiinia. En oo siis käyttänyt moneen vuoteen kreatiinia, joten nyt otan eka annos kreatiinia. Mä otan tätä ton kreatiini tänne hedelmäpommin jogurtin sekaan, koska leikit mä en tiedä mihin mä olisin tänne sekoittanut, joten mä otan sen tänne. Mulla on siis tammikuun lopussa tulossa yksi juhla, mihin mun tarvitsee mekko päälle. Haluan, että minulla on iso selkä siellä, niin nyt kaikki keinot käyttöön. Arvatkaa, mitä mä oon tehnyt tässä hierojen jälkeen. En mitään. Mä oon ollut puhelimella ja vaan sängyllä. Mutta nyt pitää vähän ryhdistäytyä. Mä lähden nyt Hupsunkaan pihalle ja sen jälkeen mun pitää tehdä vielä PK. Onneksi mulla on kuntopyörä tässä kotona, koska niin. Tää on kyllä pelastus. Vaatteet vaihdettu. Eli nyt PK:n pariin. Siis eilen mä en kuonut mitään muuta kuin kalenteriavauksen. Huomenta. Näytän siltä, että mä heräsin just, koska mä heräsin just. Avataan mun joulukalenteri. 13. päivä. Tämä tuli! Tää nyt on seuraava päivä, niin avataan taas kalenteri. Pätkis tuli. No niin, mä oon tässä lähdössä Hupsunkaan pihalle ja sit mä menen salille. Mulla on tänään työntöä ja yläkropan voimaa. Lähin siis nyt kävelemään salilta kotia kohti. Tää oli ihan hyvä treeni. Mä syön nytte. Mulla on siis riisiä ja kanaa. Aika peisi. Toimii. Miten mä olisin pilkkoa tuohon vielä vähän kurkkua, koska mulla ei siis legit oo mitään muita kasviksia kotona. Ja se on tapakaste vihanneksia varmaan tai jotain, mutta tän yhä kurkkuun, niin on edes vähän jotain vihreitä. Tää kamera on aivan vinttulassa. Mä lähden seuraavaksi Hupsunkaan pihalle. Mä tilasin Voltilla ruokakaupassa, koska säästän siinä hyvin aikaa. Tarvi mennä Hupsunkaan pihalle ja sitten vielä erikseen lähteä ruokakauppaan ja vaikka mitä niin. Tervetuloa taas ostosten esittelyn pariin. Vokkivihanneksia, lisää kauraleipää, makaronia, pikapuuroa, vaniljaskyrriä. Mun ei kyllä pitänyt tätä ottaa, mutta tässä on vaniljasuklaamuru. Mutta no mennään tällä nytte sitten tätä proteiinivanukasta. Sitten tällaista valmisriisiä. Sitten 2 palautusjuomaa. Makea chilikastiketta. Ominaisosetta. Mä otin tämmösiä ohukaisia. Riisipiirakoita. Pari päärynää, pari omenaa. Mä otin 2 tällaista ihan pikkupussia kahkia. Ja sitten kesoa tätä vaniljaa. Siinä oli ostokset. Mä rupesin tekemään mulle huomiselle ja ylihuomiselle tuorepuuroa aamupalaksi. Ei kuulkaas auta muuta kuin mennä nyt pyöräilemään PK:ta tohon pyörällä. Sitten se ohi, kun sen nyt tekee. Se olisi kuulkaa PK-pyöräilty. Niin se vaan siinä hujahti. Seuraavaksi mitä lähtee Hupsunkaan pihalle. Huomenta, huomenta taas. Nyt on siis perjantai. Mä en muista mikä päivä nyt on. Mulla on kohta terapia. Mulla ei siis ole ollut vielä kertaakaan täällä Tampereen aikana terapia. Viime viikosta ei ollut, mutta se on siis etänä. Ihan hauskaa. Mä en ole ihan hirveästi ollut terapiassa etänä. Sen jälkeen mulla on yksi palveri. Nyt. Joo, nyt koulu. Siis miettikää sitä, mä menen tänään avantoon. Minä avantoon. Ja saunaan. Siis ihan superhauskaa. Siis avanto ajatuksenakin on silleen aika kauhistuttava. Mut sit samalla mä menen sinne kaverinkaan, mikä olisi parempaa. Uikkarit on pakattu ja nyt mä lähden kohti sitä avantosaunaa. No niin, siinä on vettä. Sinne pitäisi mennä. Nyt mä saan koskia tähän veteen tässä, niin mä kadun tätä. Kyllä mä otetaan mun juomaan mukaan, tää on tärkeä. Aika kylmää. Seuraava kertaa. Kattokaa, mä höyryän. Ehkä aivan vielä tapahtuu. Kyllä te arvaatte, kun te näette. Mutta siis mä nukahin 2 tunnin päikkäreille. Ja
yrität tässä nyt sitten päästä niinku uudestaan jotenkin virkeäksi. Huhhuh. Päikkärit on aina niinku maailman paras ja maailman paskin idea samaan aikaan. Mä lähden nyt seuraavaksi kauppaa. Mulla oli kaikki paljon asioita, mitä mut puuttui, mitä mun tii ostamassa. Mut enää nyt enää muista, mitä kaikkea mun tii ostaa. Mä kuulkaas lähden nyt salille. On siis tosiaan seuraava päivä. Ja men tekeen treeniä tänään. Hauska päivä tulossa. Täin Viivi ja Venla tulee mun luokse. Saavuin just salilta kotiin. En voinut siellä hirveästi kuota mitään, kun siellä oli niin paljon ihmisiä. Okei, sali ei ole ikinä ollut noin täynnä. Oli vaikeaa jopa treenata, kun oli niin paljon ihmisiä. Mutta ei haitannut, koska siellä on ihania ihmisiä, niin oli hyvä fiilis. Nyt mä teen ruokaa ja mä kävin just suihkussa. Ja noin. Siis Viivi ja Venla tulee mun luokse alle tunnin päästä. Ja mä näytin siltä, että mä oon sit herännyt. Vaikka en nukkunut päikkareita, vaan makasin vain sängyllä. Hyvä, ketä on saapunut. Tästä ei tule mitään hyvää, kun nää on täällä. Mä en todellakaan tiedä, mitä täällä tapahtuu. Nyt lähtee. Kontinuinen äänäänästä. Saavuttiin syömään. Meillä on värikkäät annokset. Jee. Hirveä nälkä. Kakkit se mun päällä. Ei kakkuun. Onko siellä sisään siis? On. No niin, testataan. Testissä Celsius oranssi. Appelsin rush. Tää on meidän eka juoma. Mä oon Venla, tää on mun illan eka juoma. Ihan hyvää. Aika hyvää. Lähtee. Siis mä sain näiltä tupari kautta joululahjan. Näitä toimii. No. Sitten joulukuusen koristeen. Haluuks joku laittaa tämän mun joulukuuseen? Ja sitten tämmösen käsikorun vielä tota. Sinne tammikuun loppuun. Ei se toimi se. Mä en oo jaksanut laittaa viestiä kellekään. Mutta nyt ollaan kuule lähdössä kai baariin. Tänne on Jennikin saapunut ja ne on vihdoin laittautunut Viivi ja Venla. Monen tunnin jälkeen. Joo. Mulla meni 2 minuuttia, noin meni 2 tuntia. No legit. Legit. Onks mitään parempaa? Ei. No niin, nyt vastaus tähän, mikä on ihmisiä paljon kiinnostanut. Elikkäs, miksi mä muutin Tampereelle? Mitä mä tein mun Seinäjoen omistusasunnolle? Vaikka miten muuta. Joten vastataapas nyt niin. Eli tosiaan, miksi mä muutin Tampereelle? Niin ei mulla oikeastaan ole mitään syytä, että mä oon käynyt Tampereella aika paljon ja oon tykästynyt tähän kaupunkiin tosi paljon. Seinäjoella olo rupes kyllästyttään, niin sit mä mietin, että muutanko mä Helsinkiin vai Tampereelle vai mihin mä muutan. Mun tamperelaiset tutut tai ylipuhuttaa mut Tampereelle. Ja muutenkin Helsingissä mä tosiaan oon jo asunut. Nyt on vuorossa testata, minkälainen kaupunki Tampere oikein on. En tiedä yhtään, kauan mä tuun täällä olemaan, mut tuntien luultavasti vuoden, ja sit mä vaihan seuraavaan kaupunkiin. Tähän Tampereen muuttoon liittyen vielä hauska fakta. Nimittäin joskus 4-5 kuukautta sitten oli Ronnie Back vastaan Niko ja Santtu jalkapallopeli Seinäjoella. Ja siellä itse asiassa oli äänestys osien ihmisten kanssa, että kannattaisiko muuttaa Helsinkiin vai Tampereelle. Ja Niko ja Santtu joukkue pelaajat sai mut oikeastaan ylipuhuttua Tampereelle. Joten jos on kiva asia, että on muuttanut Tampereelle, niin kiittäkää niitä. Ja jos teit ärsyttää, niin menkää syyttämään vaikka heitä. Mitä mä tein mun Seinäjoen asunnolle, kun se oli tosiaan omistusasunto, niin mä myin sen. Tämä on siis vuokra-asunto nyt, missä mä muutin. Eli omasta omistusasunnosta muutin vuokralle. Mut hei, tässä oli tää video. Jos katsoit videon tänne asti, niin kommentoi alas vaikka talo. Niin mä tiedän, että kaikki katsoi videon tänne asti. Ja tykkää videosta ja tilaa mun kanava, jos et oo sitä vielä tehnyt. Olisin super super kiitollinen niistä. Ja totta kai ottakaa mun myös mun muut somit haltuun. Mut joo, ei mun muuta kuin moikkaa. Nähdään tässä ensi videon parissa.